Kone on Big Float 1636, toi alavaunuosuus, ja siihen on asennettu JCB JS220 päälle. Ja siinä on Irlannissa valmistettu 20 metriä pitkä puomisto, joka on tullut tuon koneen mukana. Lisäksi vakio JCBstä on otettu originaali vastapaino pois, ja sen tilalle on laitettu REMU valmistava vastapaino, jossa on samalla 1000 litran polttoainesäiliö. Pääsee vähän pitemmällekin työmatkalle. Periaatteessa ylävaunussa ei sitten muita muutoksia ole, että hydrauliikalle ja ohjaajalaitteelle ei meidän puolesta ole tehty mitään, että ainoa muutos, mikä on telan nopea ajo, käytetään näiden ponttoonien levitykseen. Eli hidas ajo on ainoastaan toiminnassa. Ja silloin, kun vaihdetaan nopea ajo päälle, niin toimii levitys ja kautta kavennus. Normaalisti näistä telaajon polkimista. Sitten sivukulkutasot on tehty, että on vähän sievempi kulkea ympäriinsä konetta. Kyllä tämä ihan hyvä siis tottelee mitä haluaakin, että tuota. Thank you.